Taas me mennään tallille. Me mennään nyt varmaan pukemaan. Ja mun tallihuppari tulee alas. Noin. Ja tää vielä. Nää housut sopii tosi. Miksi sä laittanut tota? Miksi sä laittanut tota? Iida. En mä halua. Iida. Nyt sä laitat. Mulla on tallihousut, tallihuppari ja sitten täällä alla on vielä huppari ja sitten mulla on täällä alla vielä housut ja sit sukat. Tin. Tuolla on oikeesti niin 2 lämmintä. Ja tääkin on tällaista. Iida, kato, tässä on sopii yksi söpöpaita. Tämmönen. Pakkasta. No, tää sopis näihin lököpöksyihin. Joo, mutta nyt mä en varmaan laittamaan niitä tallikamppeja päälle. Nyt me ollaan päästy tänne tallille asti. Ja okei, tää on mun heffaa. Joo. Nyt pitäisi tyhjentää noin ruokasiat. Tuolla on toi mun jampulla, minkä mä toin jos äsken tänne. Tallit pitäisi siivota. Ja tänään on lauantai, joten tässä ei näe, joten sitten mun pitää varmaan ratsastaa Nallella, Hectorilla ja Amiralla. Eiks niin? Ja sitten Nallelle, Hectorille, Timantille, Sillalle ja Amiralle pitää laittaa ruuat. Pitää muistaa. Ja tuossa on lehtiä. Sellaisia vitamiinijuttuja. Tuossa on kauraa, kivennäisiä, heinää ja tossa on noi annostelukupit. Siinä on vaan 3. Oh my god, 3. Ja mulla on tällaiset kivat. Hei hei. Ja tuolla on joku yksinäinen paperi. Mut nää paperit on säilynyt erittäin hyvin. Niin kuin oikeesti. Joo, ja mun nimi on tossa. Joten hei hei. Hevon. Joten cute. Mun pitää varmaan alkaa heivata näitä pois ja sitten. Niin. Joo, me ollaan nyt tässä laittamassa ruokia. Ja sit seuraavaksi pitäisi siivota noi karsinat varmaan. Ja me käytiin jo, tai siis mä kävin jo niinkun hyppäämässä Hectorilla ja Nallella. Kävin hyppäämässä niille jo tuolla esteillä ja lämpäsin niitä tuossa maneesilla. Joten hyvin menee. Ja mä en ole varmaan esitellyt teille vielä, mutta siis tää hiekka-alue on toi hoitopaikka, koska tässä on harja ja tuolla pesuväline ja tuolla on tällainen kuivausväline ja tässä on riimu. Ai niin, sisällä on se 1 riimu. Ootakaa, mä käyn hakemaan sen riimun. Tää on varmaan liikun aika poikavälinen, mutta tää on kuitenkin hyvä tällainen riimu. Mä toin sen riimun.
nyt ne on aika lopussa. Ja tuolla on vielä silleen, että noilla on ruoka ja tuolla on ruoka, mutta noilla kahdella ei ole ruokaa, joten nyt me mennään hakemaan lisää.